Pohjoispankin Helsingin sivukonttorin seinältä löytyy myöskin tämmöisiä medaljonkeja, jotka on takonut Alpo Sailo. Ja näiden medaljonkien tarkoitus on kuvata sen aikaisia suomalaisia elinkeinoja. Ja kun ajatellaan sitä aikaa toista sataa vuotta taaksepäin, niin on aika selvää, että täällä korostuu maatalouteen ja käsitöihin, metsätalouteen liittyvät ammatit. Täältä löytyy karjataloutta ja löytyy, olisiko tuossa räätäli tai suutari, ja löytyy jonkinmoista kemian teollisuutta. Mutta eräs näistä medaljongeista on sellainen, joka aina herättää kysymyksiä ja vähän niin kuin hymyn karettakin, että mitä ihmettä tekee kameli suomalaisten elinkeinojen joukossa? No siihen on itse asiassa kaksi syytä. Ja toinen syy on aika ilmeinen. Sillä kuvataan ulkomaan kauppaa. Ja toinen syy liittyy siihen, että Pohjoispankin Helsingin sivukonttori sijaitsi Unionin kadulla. Helsingin kortteleita alettiin nimetä Tukholman esimerkin mukaan. Ja kortteli, jossa Pohjoispankin Helsingin sivukonttori sijaitsi, oli nimeltään Dromedaari. Siinä siis toinen selitys. Pankkimuseosta löytyy myöskin tällainen monitoimikapistus. Kannattaa kiinnittää huomio tähän erinomaiseen käsityötaitoon. Ajatellaan taas aikaa toista sataa vuotta taaksepäin. Silloin työmenetelmät ja työvälineet oli aika lailla erilaiset, mitä ne nykyisin on. Mutta niinpä vaan saatiin aikaan tämmöinen hieno osoitus käsityötaidosta. Tämä on itse asiassa monitoimikapistus ja tällä on kolme tarkoitusta. Ensinnäkin tämä on tuhkakuppi, sitten tämä on sylkykuppi ja sitten tämä on roskakori. No joku vierailijoista on joskus kysynyt, että miten ihmeessä sopii yhteen paperinenäliinat ja tuhkakuppi. No eihän ne sovikaan. Mutta ajatelkaapa toista sataa vuotta sitten, eipä silloin paperinenäliinoja käytettykään.